Tervetuloa seuraamaan Digivisio 2030-hankkeen webinaarisarjaa modulaarisuudesta. Minä olen Eila Pajarre. Ja minä olen Olesia Kulberi. Ja tänään aloitamme keskustelemalla siitä, mitä modulaarisuus tarkoittaa ja mihin sitä voi käyttää. Modulaarisuus tarkoittaa kokonaisuuden rakentumista pienistä osasista. OKM:n OKSA-sanasto määrittelee modulaarisuuden periaatteeksi, jonka mukaan opinnot rakentuu porrasteisesti suhteellisen itsenäisistä rakenneosista. Niiden tavoitteet ja sisältö on kuvattu erikseen. Niistä voi saada erillisen suoritusmerkinnän ja ne voidaan kytkeä osaksi useaa eri käyttöyhteyttä. Modulaarisuuden hyötyjä oppijalle on esimerkiksi joustavuus ja ketteryys, koska pienempiä paloja on helpompi ja nopeampi suorittaa kuin isoja kokonaisuuksia. Oppijan on myös mahdollista valita juuri niitä osioita, joista hän on itse kiinnostunut tai joita hän eniten tarvitsee. Modulaarisuus edistää myös itseohjautuvuutta ja oppimisen monimuotoisuutta juuri joustavuutensa takia. Korkeakouluille modulaarisuus antaa mahdollisuuden samojen kokonaisuuksien tarjoamiseen pienempinä osina erilaisiin tarkoituksiin, esimerkiksi vaikka osana tutkintoja ja myös samalla avoimena koulutuksena. Modulaarisuus tuo myös toimintaa resurssitehokkuutta ja edistää näillä molemmilla tavoilla jatkuvaa oppimista. Sen voisin vielä lisätä, että modulaarisuus ei ilmiönä ole mikään uusi asia. Sitä on korkeakoulumaailmassa tutkittu ja hyödynnetty jo 1990-luvulta lähtien, mutta tänä päivänä se on ajankohtaisempi kuin koskaan. Modulaarisuuden yhteydessä puhutaan usein pinoutuvuudesta, jolla tarkoitetaan näiden yksittäisten osien nivoutumista yhteen. Voidaan puhua sekä vertikaalisesta pinoutuvuudesta, jossa uusi palanen rakentuu edellisen palasen tuoman osaamisen pohjalle ja tuo siihen lisää osaamista, tai sitten horisontaalisesta pinoutuvuudesta, jolloin näistä erillisistä palasista yhdessä rakentuu laveampaa osaamista. Modulaarisuuden onnistuminen opintojen rakenteessa vaatii selkeitä osaamistavoitteita sekä koko opintojaksolle että sen pienemmille osille. Seuraavaksi keräämme tietoa osaamistavoitteiden asettamisesta ja tarkastelemme prosessia, jolla asetetaan osaamistavoitteet osille, jotka muodostavat opintojakson. Suomessa 2000-luvun aikana korkeakoulut ovat siirtyneet vähitellen osaamisperustaisiin opetussuunnitelmiin. Osaamisperustainen opetussuunnitelma on käytössä sekä ammattikorkeakouluissa että yliopistoissa. OPSissa ilmaistaan osaamistavoitteiden avulla, mitä opiskelijoiden odotetaan oppivaan opintojakson aikana. Osaamisperusteisessa opetussuunnitelmassa tärkein lähtökohta on opiskelijoiden osaamisen kehittäminen ja tavoitteiden saavuttaminen. Ammatillisissa opinnossa jatkuvan oppijan tavoitteena on opiskella siitä, mitä hän ei vielä osaa. Jatkuvalla oppijalla on paljon osaamista työelämästä, ja kun hän tulee korkeakoulun opintojen pariin, yleensä hän aikoo hankkia puuttuva osaaminen. Tämän takia koko opintojakson osaamistavoitteiden sekä opintojakson sisällä olevien osien osaamistavoitteiden kuvaukset ovat erittäin tärkeitä. Oppijan pitää pystyä kuvausten perusteella ymmärtämään, mitkä opintojaksot tai opintojaksojen osat ovat hänelle välttämättömiä. Jatkuvat oppijat ovat erilaisissa tilanteissa ja heidän taustansa voivat olla hyvin kirjaavat. Muun muassa toisella voi olla erittäin laaja ja ajantasainen kokemus korkeakouluopinnoissa, kun taas toisella sitä ei välttämättä ole. Siksi osaamistavoitteiden selkeän ilmaisuun on kiinnittävä erityistä huomiota. Osaamistavoitteet voi ilmaista tietoina, taitoina ja asentein. Osaamistavoitteiden ilmaisemisen tietoina tarkoittaa, että pyritään hankkimaan tai osoittamaan tietämystä tietyistä aiheista, jotka voivat olla esimerkiksi teoreettista tietoa, historiallista tietoa, tietoa erilaisista käsitteistä tai teorioista.
Osaamistavoitteiden ilmaiseminen taitoina tarkoittaa, että pyritään kehittämään tai osoittamaan tiettyjä taitoja, jotka voivat olla esimerkiksi teknisiä taitoja, viestintätaitoja, ongelmanratkaisutaitoja tai muita konkreettisia taitoja, jotka ovat tarpeen tietyn työn tai tehtävän suorittamiseen. Osaamistavoitteiden ilmaisemisen asenteina tarkoittaa, että pyritään kehittämään tai osoittamaan tiettyjä asenteita, kuten avoimuutta uusille ideoille, joustavuutta, itsenäisyyttä, vastuullisuutta tai muita ominaisuuksia, jotka ovat tärkeitä menestykselliselle toiminnalle tietyssä ympäristössä. Hyvin kirjoitettu osaamistavoitte sisältää verbin, joka kertoo, mitä oppija osaa tehdä oppintojakson lopussa. Myös sanan tai sanoja, jotka kuvaavat asiat, joiden kanssa oppija on tekemisissä. Sekä sanan tai sanoja, jotka kuvaavat siitä, että osaamistavoite on saavutettu. Osaamistavoitteen on oltava realistinen ja konkreettinen, jotta sitä pystyisi arvioimaan. Hyviä verbejä osaamistavoitteiden kuvaamisen voi löytää esimerkiksi Bloomin taksonomiasta. Osaamistavoitteet voidaan pilkkoa osa-osaamistavoitteiksi, jotka ovat yksityiskohtaisempia ja konkreettisempia kuin kokonaisuuden tavoitteet. Osa-osaamistavoitteet kuvaavat, mitä opiskelijan pitää tietää, ymmärtää tai pystyä tekemään tietyn oppisisällön tai tehtävän osalta. Osa-osaamistavoitteet auttavat hahmottamaan oppimisprosessin vaiheita ja edellytyksiä. Opintojen modulaarisen rakenteen onnistumisen ja oppijan sujuvan sekä joustavan oppimiskokemuksen mahdollistamiseksi osaamistavoitteiden tulla olla jaettuna osa-osaamistavoitteiksi. Seuraavaksi katsotaan, miten voi jakaa osaamistavoitteet osa-osaamistavoitteiksi. Ensin määritellään opintojakson tai kokonaisuuden yleinen osaamistavoite. Mitä opiskelijan pitää osata kokonaisuuden jälkeen? Sen jälkeen jaetaan osaamistavoite pienempiin osiin, eli oppisisältöihin tai tehtäviin. Mitä asioita tai toimintoja osaamistavoitte sisältää? Apuna voi käyttää esimerkiksi ydinaineksen luokittelua, joka erottaa olennaisen, hyödyllisen ja erityisen tiedon. Määritellään kullekin oppisisällölle tai tehtävälle oma osa-osaamistavoite. Mitä opiskelijan pitää tietää, ymmärtää tai pystyä tekemään kyseisen sisällön tai tehtävän osalta? Osa-osaamistavoitteen pitää olla spesifinen, mitattava, saavutettava, relevantti ja aikataulutettu. Lopuksi tarkistetaan, että osa-osaamistavoitteet ovat linjassa kokonaisuuden tavoitteen kanssa. Muodostavatko ne loogisen ja johdonmukaisen kokonaisuuden? Ovatko ne riittäviä ja tarpeellisia tavoitteiden saavuttamiseksi? Osaamistavoitteet ja osa-osaamistavoitteet ovat keskeisiä opintojakson elementtejä. Osaamistavoitteet kuvaavat yleisesti haluttua osaamistasoa ja alueita, kun taas osa-osaamistavoitteet ovat näiden tavoitteiden tarkempia konkreettisia osia. Ne auttavat hahmottamaan oppimisprosessin vaiheita ja tarjoavat oppijoille selkeän suunnan siitä, mitä heidän tulisi oppia, ymmärtää tai osata tietyllä oppisisällöllä tai tehtävällä. Osa oppimistavoitteeseen tulisi kytkeä myös arviointi. Arviointi tukee oppia kirkastamaan tavoitteita ja suuntamaan huomionsa olennaisen, mikä voi edelleen parantaa heidän oppimistaan. Arviointimenetelmät ja kriteerit vastaavat niitä asioita,
joita oppijan odotetaan tietävän, ymmärtävän tai pystyvän tekemään oppimisprosessin eri vaiheissa. Opintojakson arviointi voi tapahtua kolmella tasolla. Opintojakson alussa toteutetaan diagnostinen arviointi, jossa selvitetään oppijan lähtötaso. Opintojakson aikana toteutuu formatiivinen arviointi, jossa varmistetaan oppijan edistymistä opintojaksolla. Ja opintojakson lopussa on summatiivinen arviointi, jossa tarkastellaan, kuinka hyvin oppija on saavuttanut osaamistavoitteet. Diagnostinen arviointi voi olla eri muodossa, riippuen opintojakson osaamistavoitteista. Esimerkiksi se voi olla itsearviointilomake tai kirjallinen tuotos tai tasotesti. Se myös voi olla vaikkapa käsitekartan tyyppinen harjoitus tai keskustelu oppijan kanssa. Formatiivinen arviointi tapahtuu opintojakson aikana ja se sisältää jatkuvaa ja monipuolista palautetta, jota oppija saa itseltään, opettajalta, työelämän edustajilta tai muilta opiskelijoilta. Se auttaa oppia hahmottamaan oppimisprosessin vaiheita ja edellytyksiä sekä ohjaa ja kannustaa häntä saavuttamaan osaamistavoitteet. Formatiivinen arviointi voi olla esimerkiksi itsearviointia, vertaisarviointia, keskusteluja, havainnointia, tehtäviä, testejä. Osa formatiivisen arviointiin liittyvistä tehtävistä voi olla automatisoituja, mikä varmistaa reaaliaikaista palautetta oppijalle. Jokaisesta tehtävästä ei välttämättä synny arvosana, eikä jokaisen tehtävän tulos välttämättä vaikuta opintojakson arvosanaan. Summatiivinen arviointi on lopullinen arvio siitä, onko oppija saavuttanut opintojakson osaamistavoitteet. Osaamisen arviointi voi olla esimerkiksi ammattiosaamisen näyttöjä, kokeita, portfolioita, muita töitä. Osaamisen arvioinnissa käytetään arviointikriteereitä, jotka kuvaavat eri osaamistasojen kriteerit. Jatkuvan oppijan osaaminen voi olla erittäin kirjava. Hänellä voi olla myös erilainen tarve osaamisen hankkimisen kuin esimerkiksi tutkinto-opiskelijalla. Sen takia arviointimenetelmiin on kiinnitettävä erityistä huomiota. Vuorovaikutteinen arviointi, jossa jatkuvan oppijan tilanne, lähtökohdat, tarpeet otetaan huomioon, voi auttaa löytämään sopivia arviointimenetelmiä. Esimerkiksi jatkuvan oppijan arviointiin voi kuulua konkreettinen tuotos, jonka oppija tekee integroitusti työelämään, vaikkapa vertaispalaute työelämästä tai organisaation intressä tehty julkaisu. Yhteenvetona jatkuvan oppijan arvioinnissa on tärkeää ottaa huomioon yksilölliset tarpeet, monimuotoiset lähtökohdat ja tarjota tukemista arviointiprosessin eri vaiheissa.